Hei taas kaikki, tänään me let's playataan Amin Birchia. Mitä helvettiä, punainen lintu on kuollut. Oi ei. Ei, nuokin kaikki ovat kuollut. Onko tuo Peter Griffin? Ei voi olla. Ei helvetti. Miksi Donald Trump on siinä? No nyt sekin kuoli. Kuka tämä on? Oh my days. Tämä on nyt Amin Birch. Mutta me ei tänään pelata Amin Birchia, me pelataan tänään Amin Birchin DLCtä. Kuten hyvin muistatte, viime jaksossa pelattiin Amin Birch läpi ja lupasin DLC läpipelun. Tämä on Mini Birch. Aloitetaan Mini Birchin pelaaminen tästä näin, hyökätään. Tämä on asia, mitä moni ihminen ei tiennyt Mini Birchistä. Mini Birchissä on sama ability kuin Amin Birchissä. Kun lähetät linnun ja painat uudestaan hiirellä painiketta, tekee tuplahypyn. Iluna silmällä sit. Nisti. Kovin moni ihminen ei tuosta tiedä. Minäkin täysin sen vasta tänään, kun koodasin Amin Birch 2. Vittu tää bugaa. Oi vittu! Mitä vittua? Vittu se et oo arjessa. No vittu meni ihan vituusti yli. Oi saatana, kuka vittu tän pelin on tehnyt? Niin Ilunkin Oi sais se. saatan, se lähti kauas. Jonkun pitäisi kyllä korjata tuo bugi. Voi ei, Se lentää tuolle. katsopas tätä. Ilula on Joo. ohjannut alamaisiaan. Ai mitä? Ai Ilu jotain. En mä Vittu se et oo Ai arjessa. saatana! Kuinka pahasti voi ampua ohikkeen? Nyt alkoi vituttaa. Pommitetaan Vittu tää aamuja. bugaa. No niin, hyvä. Päästä niistä läpi. Perse. Ja myös murhata. Perse! Ilulla. Mahtavaa. Ja tässä oli minun läpipeloni Amin Birch ykkösestä Okei, joo, hyvä. DLC. Sinne vitu sanot tohon vielä. Mini Birch. Ota. Tämä on itse asiassa vasta pelin älä 1.01 versio. Pelistä on myös 1.02 alfa beta-versio, jossa on uusi DLC. Victor Bial, Se on mun lössi, sitä ei pelata tänään, koska ja kun mä rullaan, niin mulla on mukana tämä video on jo lössi. liian pitkä. Yeah.